Elikkä, tervepä terve. Täällä siis Codersin Miikka, ja nyt mä haluaisin teille näyttää tämmöisen istumatyöläisen taukojooga. Elikkä lyhyt pikku jooga etenkin nytte istumatyöläiselle, ihan sinne päivän keskelle. Eli lähdetään siitä liikkeelle, että otat itsellesi ensin vähän niin kuin polviseisontaan, olet polviespiällä, ja sitten nostat toisen jalan eteen. Otetaan nyt tässä tapauksessa vasen jalka sinne eteen. Ja aloitetaan ihan hengittelemällä, eli otat kädet sinne, ravistat hartiat ja sisähengityksellä kädet ylös. Uloshengityksellä alas. Tämä tehdään 3 kertaa, vielä 2. Ja sitten lähdetään tekemään niin sanottuja pumppauksia. Eli tässä voi nyt käsiä ottaa, jos sulla on joogatiiliä tai tiiliä, voit asettaa niitä käsiä tänne sivulle. Kädet voi olla lantiolla. Minulla itselläni paras paikka on tässä polven päällä. Eli lähdetään tekemään pumppausta ensin eteen, jolloin sitten voi huomata, että siellä oikea jala lonkankoukistaja venyy. Ja sitten taaksepäin, jolloin sitten vasen takareisi venyy. Ja kuten ääntelyssäni kuuluu, tämä oikeasti venyttää, kun tätä tekee. Ja tässä ei ole mitään oikeaa tai väärää tapaa tehdä muuten, kuin että saat pidettyä sen itsellesi riittävänä. Eli kipua ei pitäisi tuntua, mutta venytys pitää tuntua. Ja tähän voit myös sitten polven alle laittaa jotain pehmikettä tarvittaessa, jos siellä työpisteellä ei nyt ole mitään joogamattoja tai muita käytettävissä. Itse tykkään tätä pumppailua jatkaa joskus myös pidempään, koska tämä auttaa näihin istuman jumittamiin lihaksiin, mutta jätetään se nyt lyhyeksi, ettei video veny. Ja sitten kun vasen jalka on edessä, asetetaan oikea käsi räpylänä sinne viereen ja nostetaan vasen käsi ylös. Ja 3 hengitystä. Rauhallisesti takaisin ja tähän vielä ekstrana sitten se vasenkin käsi siihen jalan ja käden väliin, takajalalla varpaat sinne alle ja nostetaan hops ja 3 hengitystä. Rauhallisesti hallitusti polvi takaisin alas. Ja aluksi, jos tämä tuntuu vaikealta, niin se polvi voi myös pysyä siellä alhaalla. Ja nytten, että mie vaan sano, että tehkää toinen puoli, me nyt tehdään yhdessä myös se toinen puoli. Koska jos te teette nämä liikkeet vaan toispuoleisesti, sitten te vasta juntturassa olettekin. Eli hengitellään. Ja sitten haetaan taas käsille se sopiva paikka ja pumppauksia. Ja näissä on todella todennäköisesti, ainakin itselläni, paljon puolieroja. Eli on täysin normaalia, että voit vähän kuulostellakin, missä tuntuu nyt tällä toisella puolella oikea jala edessä ollessa. Itselleni vaikka selvästi helpommalta, että tuntuu, että paljon enemmän on liikkuvuutta näin päin. Ja koko ajan muistaa hengittää. Mieluummin sitten vaikka vähän liioitellen hengittelet, etkä yhtään häirinnyt siitä, että muut siellä toimistolla katsoo, että mitä ihmettä tuo tuolla jumalauta puuskuttaa. Ja sitten taas vasen käsi räpylänä ja oikea käsi ylös. 3 hengitystä. Ja sitten käsi ylhäältä sinne jalan ja käpälän väliin. Ja mahdollisuuksien mukaan se varpaat alle sinne taakse ja jalka suoraksi takaa. 3 hengitystä. Ja rauhallisesti polvi takaisin maahan. Hallitusti. Ja uskallan sanoa,
ajatus kulkee ihan eri tavalla, istumalihakset toimii ihan eri tavalla ja varmasti on ihan erilainen olo. Teetpä tämä sitten ihan tauolla päivän alakkuun tai vaikka sitten päivä loppuun. Ja tähän väliin sitten minä tunnustan, minä en repässyt näitä liikkeitä ihan perseestäni, niin minulla oli tällä oikeasti ohjaaja, jota yritän viittoa tänne kameraan hirmu aktiivisesti. Elikkä Tara Tuomisilta, Geneesiltä ja voiko nyt sanoa myös Nexukselta osittain. Elikkä Tara vetää sitten aina joka maanantai kello 16.30 etäjoogaa näissä maisemissa Joensuussa myös paikan päällä oleville. Ei oo kuin 6 € sekkään ja tosiaan YouTubesta sitten tulee teille ihan livenä sinne kotisohvalle myös. Itse tykkään tähän osallistua, on just tämän joogan käynyt ja ihan minunkin rakenteella oleva ihminen tästä selviää, etenkin kun on vaan armollinen itsellensä, että ei niitä voltteja oikein saa tehtyä ja mikä parasta, kun täällä Nexus-joogassa ei edes tarvii. Kiitos kaikille ja ensi kertaa, toivottavasti nyt on aktiivisemmat tauot siullakin.